Mun omalla Ann-Kristine Baltu ja saamekili Julius Kirstiranna Ragnhilda Kristine. Mulla on Karasjåseere ja Oorun maidas Koevdomarkna. Mun borgan saami juotkoskoulussa tässä Karasjås uophädjin. Mun lämmöi terveyshuolta selvi joodihädji just täällä ja aikundaan muistolitan Karasjås terveyshuolta selvi alkuvira. Luopviatjen kävsen blott tjöde loo. Det oli tuberkulose levamin ollis Norkas ja Norka norske kvinners sanitetsforening. Da hoin at si 40 vähken där diksut ja borgi bori algoborgo. Doktara oina at se att det bära viktakar kjelega nisun jofku i danja borg. Si härleke mai almei olmuja sa sisa. Ja da härligt den tuberkuloseforening. Moni muaddiaja det oina hatte siitä abschit ektodattu latjai äänpu borg danja. Ja härligt hatte ollis norks kalksi dakku joita ektodattu latjt. No että otsum blotjede lojis det alkhitalle tahmili alkudan hälselaas ja liat norske tuberkuloseforening. Ja det lever alle miehtä Norka ja det alku juurdalei kähtsolit att olmhodju tiedui tai byrra ja att olm hei kalkan puotsakuat. Mutta oine huijoodan niin hatte tarpsi mai rahkai tifsu ruoftui olmuide. Tai tifsu addit olu siitä keh odju tuberkulose. Tänä ei okta viida olmus kiesän juommuida tauta. Karasjås tuberkulose servi vuodvudui oftsom blotjuede njäljenblojus. Njälje oli många av det alkuservili alkuvun. Ja tässä leikki melde nisnolmut nuku tuurahägge, ananas ja anasur tämän tekimin. Siin tev odju melde äänpu nisuni läpi Karasjås ja maita ei almei olmui säärävä tässä. Ja tämä ei alkustahki, tämä oli ja korru piktsi, kuottai, sänkäkämni, sikke puhtside ja puhdassa olmuide. Siinä juhke tai cholkan lihti tai käfsolmuja vuude lihti man se sähtä cholkan. Ja kun on aika olmut lävit ja hälit härjänä jo cholk vähän koose. Ja tahli meldetään ästä tämmöis juommuudemme. Si johti byrja muistalekin maalka chorik ja rannaslämmen talluduolujon vai ajakat avtashat. Si juhke traana maita ei puhkaida. Si oste daidaluja kosli tarpu taita puhtside. Si oste tohko vähken sänkäkämni ja muhtimi siankaivel. Kun lehjen muhtuna ketabsekke vihki olkupälle Karasjås puhtsivies, te si maksimai tai divai mahalike kievahuutta mätkäi ja tuaktar vähkäi hammarfestsofta merkadiiti. Tadista oina että lidarbu tai mahleke odjun tuberkulosa sirri hiera olmuja. Mutta talli chonkiruuda ja huksekki takkar smava sykstubrähkä. Just ja das sykstubrähkä da huksjuvui takku kokku tällä että sanks visti anja takuli tuberkuloseforeninga och astanals enans tuuka. Som blotjuede kuhtamblöjus det odjute nationalforeningas tuberkulose nationalforeningas ruuda hukst stor den sykstubrähkä. Si odjute 20 krona dasa ja das le kalke kuekte kolema laanja. Ei mannan kun muaddia ei doina että dabsi velään ruuda ollis loi olmuide. Ja dalle si ohtse ruuda finmissioner då är ju dalle nationalforeninga fast då är ju ja det välde väl ja låna vad jag likvadj då är det stora låna. Ofta blotjuede det ofta blöjs leda garvis. Mutta dalle le ilandan vistis chahtsi, si för det chahtsi väl joas. Då piljan elrauni, no te dan ledat pares parafinlampa manja
tjuovkaudjo. Ja juuri millä ei paasa, ihan ad paasan veillä suoda tai puhetside, mutta ta hisata nära dalle taitekeitali tuoda starpudusse falaltat. Taitekein leti luonaudjon, ta hälki dadista käipit ämpu röftluotta ja ta äihte, että jos ei ole ei ruuda, te pohtia veg tai sienkaimai lekki vastaan tai puhetside. No te dalle vuotshävä, että hoj statsruuda toima hittaa tämän sykehysbrähkä ja nuuda pes herveä tai käipätusa tai tekellekin addan luonne. Tämän sykstybrähkä kohtjoikke jämmet tai röktu vai alkaa lämmen oapspäikki puhka ja hiidakkar isuras sahti velkit. Mutta tämä tie vai hui joodan niitä. Ja ohtsumblotsöiden kaikki löi kuudas. Det määrityvät si fertilit stueri fastnan. Ja tämän voidaan sihälli sai kuektulu olmui tähän puhetsida. Ja nuudat ohtsumblotsöiden kaikki oli ohtskit ja kolmuli ohtaratja te huksikoot ja stueridit. Ja tämän voidaan maidbidju siisa elräuni. Ja tässä lähdälle määsin mi toima olkupäldi ja så för det visste mi toima hadan chuokka. Ja då vidjumai takkar tjauka määsin nuote donka touta että on aika päivädaan. Tämä oli hui tehälästä tekele kodjun tuberkuloos. Höjfjäll sol. Tämä ei ainakin kohtaa solarium. Mai ostu siisa dokkodan oda viste. Ja det lei takkar större kurhalla, koska veillä slavkodit. Ohtsumblotsöiden kaikki ohtsleimadat röktu och sitten ämpu enastukka i byrradets brähkai ja sitten kuusa siisami tadis vaatjui kälpi ja nuuda stuoru ja tarbuudan nävihis ja luopstain lekki vihta kuusa massiivit milki ja si lekki mai tai iänami byrrad uppe kilve shottu ja ruuspi mai kieva hetje toppe den sykstybrähkäs mutta ja sykstyöstä pormusta lei enastakka mai iäja kilve ja häke. Ja tai barkui byrradam shottupeltu ja båta leke äktodatolachma parike ja vähkäke. Chai huvuja tätä Färti fastuoridu, kun älki puhet sitten dienuleis, varjais ja liemjasma ja ta leikki samgelhälli enarske pohte. No te ohtsumblotsöiden kaikki kolmuli kohtis tällä vuossävä, että starta att ruuda toima hittaa tämän sykstyä karasuas. Ja talle mai pohta käipätus, että kalka budjetta bidju ja elangan dandaka että starta jökiä nere ersättssäddiä i ruuda. No te jökiä färti att tuberkuloseföreningar åt dig ruuda i fastnan. Ja då hatimme jag att den tjauka vei ollut suoda siisan och tai dabsan parafinlämpä jon seunja siis chokkala tai pekki jon. Muudu vuokki tjäk ruuda tähän sykstyä, teli låttai vuotit ja teli aanuhit taingeli vähän ruuhtada kun byrrasi ja ta milli huipiekän ta li pääsärä tuolla odajaa i manus. Taas oli challun ofta challu siis että ofta jäi lekki odjun kälppi mai vuoripädehti ja dan jäi tiinekki hui olu ruuda tämän tuberkulosisärvä. Mai messa manus vas vui det mai kohtui mai blomster tienasin. Tät ruudat mutta pääsäris ja tai anuhämes pohti siisa da letje ossin damai den ruutadämmen den röntgenapparatet da mi govve tähti on ta olmus koruis. Jag vill huxa min edslan ja den röntgenmaskini.
Anjako röntgenin te sähti mai bitan ainit läodus tuberkulose. Buota Charlusi mai mangihäiksla kaunan mi kieva oudal vuotsmäin mus suodidalla paapaiemi Margrethe Wiig Charler. Son väldidai Charlusi ja Charlie Maddin nuote enas puomili läppe karasjoas Charlun ta puulle dalle nuppimäin suodis nuote tien laakailla huikit varsat Margrethe Wiig la Charlen ja la vurkiu on doppelämys Maddin. Se on Charlie, että oluda ruhtada manai tuolla tai viisti vatin, manai divu tai reittuma lekki doppi ja asti hoda reittui tämän terveysvuoda vistä. Sigoru biktsi, puolella siitä määnä ja puhtida. Ja da kokki tai olkskoulu, ideuski tai puhtida, toko hammerfeste puhtsivissui. Tämä ei siinä taakille, että Oulussakin lehti määnä vaihtopelpäihki on karasjoast. Kun tämä määnä pohti skoula ja skoulideikke karasjo kuoptaji, te taiteli tarboorun sai ja samalla bottimäänäitä. Tämä max eskuikin bierrasi vält vuesta tai määnä. No te pääsee määnä orru sin luhti ja bierrasi hodjude njäjilo evre päiväi. No, että orrun sai ots. Tämä on kalkia buktit kuoli ja bierkum maisti sähti vuostalle. Sama ruhtuin ko tallu tuollikus orru. Mutta era pormuskalle muhtin talun iljan räädvidaitat idi pormus ja jääki pormus. Ja tjai huvin nu että olumäänet että näillä kun ja det hui ruinas ja numaita ja että vara blodanemi da satta hui kiefidai määnä jo. Ja tälle on ja tuberkuloseföreninga että siferti tässä maito arju vähän. No te si jälki jo kiivit tai määnä ide ke animustarprojekti. Tuftili kort siis terveysvuoda kortti tädilän stämpala NB ja kohtsuekki nuttabeenne määnät. Että daita kalkaide idipormus ja oli havareune suokat. Mutta havareune suokas iljan tarvei tätä vitamiinia ja nuut. Jo että luopstal määreit ja että dai määnäide kalkai ierapormus fallujuut. Ja tämä ei falle. Tälle karalaippivues kalki borrat. Ja det var ju läipevaihasamassa vuosta ja vuotja ja mielkidasa ja det väl trana ja luops väl ofta ruspi tai näpä. No det alkoi vaid puori. Tän kohtu ehkä uslufrukost. Kohtu tuoria doppe mättin tässä. Alkuslehti äktudahtolla spyra markanismat vidji tai määnäi ididista ja kasku skola eikä pora hitai määnäi, mutta tämä saattaa huiloosait. Ja tällä lei nuota Anders ja Berit Lindi, ja onko ehkä tässä leidakkar fin ja kiefkan, no muutaan challet. Tämä on näikä. Så että piiritä oatsui pälkä raakadit tämän pormussa ja oasti tämän pormussa tai määnäitä. Mutta saattaa suukeahtsai velki poradit tämän määnät. Tuberkulosiruuda mai kieva huit ja sad kolma määnä tokko hamafesta terveysvuoda kuoptachi kun siis lehti shaddan naka bonju julkiun ja kalke operationi ja tämä operation häimaana nuupuurisko lehti saavan kalmuttu. Tämä vuotsmännä tämä poodi röftuluotta lei työuhkanan puolta hipsa. No tämä tuoftilmi välti vasta tämä tiivu josen hipsa ja biai chaukai faskiita. Tämä nuppi männämi poodi röftuluotta tässä chippe laadasismannan olkus. No tämä on färdi mai tuoftir tiivu fasnan. Ja kun tämän äikä tämä sahtuu lei tässä hästä
sahtu toku kolvikki mierä kädä ja taas faanasin makkarauju ja äsken toku Hammerfesti. Ja oli sama ruuftu rueftuluotta. Ta kolme männe tämän leki sihkarastan Hammerfesta. Sekin pitän röydstaku tjala chippi nu att det gav tuolla stivisin tässä geoboli ehkä karashoki. Tämän diffsuidalle Margrethe Wiig, se on ituestan piik toko tämän pahtsi prähkäidan jo toppelekki nuolu tuberkuloosi tämä olmu ja tämän määnäsliidalle pohtanan puhtaat, mutta tjaihu ja männä ei leiju njommun tuberkuloosi Hammerfesta pahtsi-viisus, mutta Margrethe diffsuidan tässä jo tervas nuol. Och då är männä lei niiluräynä. Se on majuatsi tuberkuloosi ja olu saakka, kun moos uokallik tiksut ja luopsta miedihetje, että sädsuu kita uslui toko Sofie Mindi. Ja niiluräynä oru ja Sofie Mindis, kita son tervasmu nuova ja både rueftuluotta karashoki dammange. Oudolos suodi det och aina mai att det illat bäredarbo tuberkuloosi tiksut. För det maita ei iärä vattui väkit täpä markanis. Ja det josta läivät määnäi uossikos väki määnäi. Ja det väkit tämän diffsuudokko iärä päikkiä sädet. Ja maita väkit olmui täppäkärasås iärä tervasuuda parkujon. Ja ta parki isuras mai att den roftus kalga satji puolra siitä maita. Me lahtu lohku tällä ovdal suodi. Leipirossi oftsi me lahtu. Muhtini finali kuektelois. Mutta ofta ja edeli että min tuofti täli hui huthkai. Anja kun ofta blot tjöde kuhtamlois kitte ofta blot kuektelu tjejaratjai. Deli norks ilan lohpi väytit vällevinjai käfpion. Täli olles norks ja täppemai karasjoas ja letja hui ollusakin hääli vähän draamavälstit. Ja tälle letja fuetmen että just siinä monet tuaktaluussa te tuaktaris läädä mai kohtsuit puhetsi vällevinna. Mi alkaa alkoi puhetsi. No te letja hui ollu almai ollu ma fina letja toppe ja tät kieltä tuofti te fuetmen että no ei son ahtedan puhetsi vällevinna ära just olik mellahtun tuberkuloosi särvä. Ja nuudan ja det lekker tjoadi mellahtu karasjoa tuberkuloosi särvis. Olu millädalla ovdolas tämän nuppi meil suodi. Det hillet teuski challun vuulus. Note dieli vähän taas. Manja nuppi meil suodi. Det lää challun äänpo. Ja mikä on challusi ja lavurksista. Tällä vuots tjohkimi tolju. Tällä jo tällä käsemanus ofta blotjoiden jäljely viidas ja tolju karasjo kirkus. Tällä aina visti mai tuiskana häiläntäs puoltan markanis. Ärku kuekte hästastalla väl ma leke vähän meskas. Ja tälle määrätuvo, että kalka video johtui sykstybrähkä karasjoas ja finmissionen pohta sisä ja lokka sisäht joodi hit tämän duoimad oppe. No tuberkuloosiföreninga ohtsa ruuda huksta ja det vitja johtui. Mutta tuberkuloosiföreninga mai bara kädan että kun tämä pilattu arveistu era sykstybrähkä että olmhoits tuaria velkit puhetsi-visu joko Hammerfestifas. Tämän mätkikouluide ja tafterviähkä. Ja det bara kan man tervasuoda okta vuodasta täpä markanis. Ofta blotseede jäljellä käftsisla kaunum reivemi manna tervasuoda toko kieltä tervasuoda räädväi, koska tjöhju, että täällä färtipä odasmahtitan kiltussa porkkuhemmes puuptajon. No, että tämä oli saavaltat tälle tuberkuloosiföreningas. Ja ofta blott jäljellä
ofta blir det jäljö käftsis mai älgt fast den kontrollstationen kosa etnit sagt på att hokta männen ja iskte den där var så där ja doktor bäst det tror jag melde må där var så där lä beration där faller ju och de bäver ja tuberkulosis ser vi bitte jag äcklig vikta krona dessa dåla hittan lanja basama uppe jag väl ofta bika mitahka tai vihke tai maana ja iskai ni lausus puerre ja doftir mä jo ajut quetchet krona päivä palkka lähtan tämän päivä taas saajis todistaa på att tarbu står att vistive ja är på barkive ja det mer då att kalka virka då att där var så det diffskär det inte karasjok ja karasjo tuberkulosis servilla hui melde das ja ko vingma på att där var så det barki det si max stopulaiko den där var så det barki odds tappe markanis koska ofta blir det viktigt och det viktigt njälje det bara gå hui olo att det alga huxiuta med alla kohtjodo och karasjok psykistue det heter att där var så det poetsi viesu det karasjos mutta tuberkulos servi vaikkali odjun hui olo ruuda den häti då är jag det tackar ersättning många sådi det ser jag att det ser rädd huxbåten större visst med plan i jobb och det ser både karasjå gelta melde dessa många fylkadoftirlar geran gåvlodotter så att sakta och där var så det ser vi huxbajas den större på ett sätt så där fast karasjås där var så ser i tuberkulosis ser vi slädat etnamat takogoko sangslädana ikke ja luopssketa då att karasjå gelta da huxi da sa visti ja adju omastämi da nietnami koko da huxi jovo mutta tuberkulosis servi da adju da ko sierra osi doppe dem på ett visus kos sisa tjahkin lanja ja kos sisat toima hitta den etni man stationen kos spes isk ja väkit berasol moj da skiftar ju mig att da rota mig tuberkulosis servilla och många så det många bolde på sin och modai dat rota leichodi bachelors 22 hat krona da inte roda da inte roda en la soli vikta miljoner båtat kalge geva hovotan på ett visu karasjoki no te ta karasjo tuberkulosis servi det oasta sisa båt mahalikto ko sisa den på ett visu dalla siankat bebtit stålut bastet nibbit dofter avnasat tifshu avnas i kiefkanita no inte ju ekki unna dinka mi leid uppe siste da lei ostunda i rodajon ja karasjokelta fast huksi dai visti ja finmissioner da på de sisa da samme missioner da på de sisa ja doima heida i bare gima leke doppa no det ofta blötjo det viktigt lo injeljes der stredjo dat oda på ett visu garbis tappe karasjos ja dat byk da visti doppe shotte det rapandollo ja det lei både dat minister deike mai galledit ja markanis leke hyrmas i rahkanan däsa ja olmo många hima halle da ministerisk och sånt han i galamon som boradi ja dola jäkär hui och anhis särtni koslo jo dolas li darbo dakkar vista i tappe karasjos ja son oachuja avis challusa että son via ei kähpa julkion potjel karasjoa no että olmo heljanaips moftadan ko iljan ään på kutnisa men damai siila parakan
tässä. Хорошо tuberkuloseförening så att ofta som blir det bitterligt godas Karasjok hälsolag. Ja Karasjok hälsolag det är Karasjok där var så där ser vi där har jag ska namnga gita ofta som blir det gatsel och njäljiratja och estimis daviri Karasjok på ett sätt så jag dåla minst dan ordnis. Ja då mai då är man nå att det många går och det hälsocenter huxio det lär Karasjok där var så där ser vi lämmer stoppe melde och asti min daviri Karasjok och nästa där var så där går det. Damai Karasjok där var så vad ser vi lämma in lämmer smälde lär att det Gökemanus la finan och det Gökemanus la finan gale där men borra sig jag på ett sid uppe där var så där går det går väl upp när berget